No niin, Copa de Tuchon TV:n haastateltava tänään Ilkka Soini. Ja Ilkka aloitti urakkansa tänään. Kerro, mitkä on ensimmäisen kierroksen perusteella fiilikset turnauksesta ja pelikentästä. Turnauksesta fiilikset on niin kuin erittäin hyvin mietittynä Mika Kujapellolle, niin onneksi olkoon loistavasta turnauksesta, nimittäin ei se palkintopalli kauhean kaukana siitä ole. Ja mitä nyt omasta kierroksesta voisi kertoa, niin onneksi tämä on semmoinen 4 rundin niin kilpailu. Joo. Miten sulla kierros meni? Että onko jotain tuloksia kerrottavana? Tuliko birdejä tai? Birdit jäi tosi lähelle. Odotettiin, että tuuli vaihtuu tai yltyy tai laantuu, mutta ei tippunut sisään ja 5 paaria. Se on hyvä alku. Joo. Sut tunnetaan myös tästä ja vähän Copa de Tuchonin pelaajat on pelännyt. Tunnetaan siitä, että sulla on vähän reikiä taskussa, että palloa etsiessä sinne saattaa, tai on väitetty tipahtava uusia palloja ja tänäänkin oli pari kyseenalaista tilannetta, että onko sulla tästä jotain sanottavaa? Huhupuhetta. Selvä homma. Sitten mitäs tältä kierrokselta menee Copa de Tuchon lautakunnalle arvioitavaksi tämmöinen oksan siirtelytilanne, että saako oksia siirtää pallon vierestä nykysäännöillä? Mikä on sun mielipide siihen? Niin? Nykysäännöllä, mikäli pallo liikkuu, niin silloin siitä tulee 1 rangaistuslyönti. Joo. Tulee vaikka kaveri antaisi luvan siihen? Niin. Kyllä tulee. Okei. Eiköhän se riitä tältä kierrokselta. Mennään muihin asioihin. Olisiko sulla Dompa Sternille lähettää mitään terveisiä? Dompa Sternin hetki, nyt pitää mennä vähän ajassa taaksepäin. Okei, mitä vittua se Dompa sanoi? No, sanotaan näin, että sä vähän niin kuin veit Dompan roolin tässä turnauksessa ja pokailit Rebekkaa tuolla noin. Ja sitten toinen asia, minkä sä teit, niin sä teit sen Dompan omilla aseilla, että niin kuin näkyy, niin Ilkan oma muumilimppari on vaihtunut isoon 3. Kyllä se nyt varmaan jotain pitäisi Dompalle kertoa. Ei pistetä tätä ulos, jos käy. Domppa on hieno mies ja mä en mitenkään halua asettua. Onko Rebekka se nimi? Joo, kyllä. Vaikka hakee ihan yhden vielä. Joo, eli et halua kommentoida tätä sun ja Rebekan juttua sen enempää. Pidetään se mun ja Rebekan välisenä. Joo. Ilmeisesti sen verran innostuit kuitenkin tästä teidän välisestä keskustelusta, että oot tänään lähdössä viihteelle kuitenkin. Että Joo. onko näillä joku yhteys näillä 2 asialla? Dompalla ja viihteellä. Vai Rebekalla ja mulla? Ei no. Joo, Mä todennäköisesti tossa noin selkeä, kun me ollaan vedetty muutamat, tai nämä yhdet tässä näin, ja mä käyn kysymässä seuraavaksi, että mihin Rebekka on tänään illalla lähdössä. Ja onko lähdössä ollenkaan, niin jos ei ole lähdössä, niin kyllä se lähtee. Selvä homma. Tämmöisiä terveisiä Dompalle. Eiköhän päästetä sut piinapenkistä. Ja Thanks. Copa de Tuchon TV palaa myöhemmin. Kiitos.